Että mitenkä sulle sitten on sitä uuden kulttuurin omaksuminen ja muutto Akrabaan? Siis mähän oon kuitenkin prinsessa, en mä voi sieltä lähteä ihan noin vaan minnekään huitelemaan. Et se on Akrabassa sitten. Ja sitten olisi vielä semmonen juttu, että oothan kissa-ihminen, että kun mulla on semmonen pikku lemmikki Raja, se on semmonen tiikeri, niin se on sitten vähän huomion kipeä. Jos ei saa sitä huomioon, se saattaa vähän murassa. Pelottavat kotiolot teille, mutta saammeko vastauksia? Henkilö A. No, palatsiin muuttamisessa ei mulla ole mitään sitä vastaan, mutta kunhan sieltä löytyy kunnon iso taulu televisio, mistä mahtuu sisään. Ja tiikeristä, niin onhan Anteeksi, täällä tuli tarkentava kysymys. Ei, semmoinen kommentti, että mulla ei ole mitään näistä kiinnostunut. Eikö kaikkea voi järjestää? Kyllä, kaikkea voi järjestää ja kaikki liikkuu kaikkialle. Joo, jatkakaa vaan. ja siitä tiikeristä, että on tullut isompiakin, rumempia örkkejä toisessa ulottuvuudessa hakattua, etteiköhän se mene sinne sivussa. Voin yhtyä tuohon. Henkilö B. No, kyllähän se palatsi joten menee yleensä tällä maassa ollessa ja se on tuolla Jumalan korkeuksissa. Mukavammat oltavat luultavasti. Ja pääsen häneen nopeasti myös karkuun sieltä tarvittaessa. No, eihän se tiikeri mitään. Jos ei kissimiriin osaan tyydy, niin eiköhän se paria räjähdystä pakene. Henkilö C. Siis kyllähän minäkin puraisin, jos en ole tyytyväinen. Mutta kyllä minä tykkään lemmikeistä. Ne ovat varsin mielenkiintoisia ja nekin syövät paljon. Mielenkiintoisia vastauksia. Kolmannen kysymyksen jälkeen tilanne näyttää aika hyvälle täällä. Haluatteko siitä seuraava kysymyksen? Jopakki sanoo. Sitten täällä, miten sulla sujuu nämä sankarihommat? Kun kuitenkin pitäisi olla vähän sitä politiikkaa, tajua, kun pitäisi samaa puolustaa ja kaikki sitten voi suluttaa, niin. Ja sitten olisi tietysti kiva, jos osaa ajaa tuota taikamattoa, kun mulle ton avioerossa, niin mullehan jäi kaikki Aladdinin omaisuus. Se taikamattossa on aika kiva, mä taisin jäädä vähän koukkuun tuon seikkailemiseen. Se olisi tosi mukava, jos musta osaa joku pitäisi vähän kuulla. Taikamatto kuulostaa kyllä todella mukavalla. Pääsee kyllä kovaa. Eikö taikamatto ole kovaa? Sillä pääsee tosi kovaa. Se on ihan kiihottavaa. Onko sitä helpompi ajaa kuin pyörää? Anteeksi? Polkupyörää. Onko sitä helpompi ajaa kuin polkupyörää? Kyllä se pitäisi olla. Hienoa. Minäkin voisin osata. Eli saammeko vastauksia tähän jännittävään kysymykseen? Henkilö C. No, matolla seikkailu on aina ollut kiva asia mulle. Ja sitten, jos löytyy isompia housuja. Muuta mä en tarvitse. Kattavaa. Henkilö B. Poliitikointi ei sinänsä kiinnosta. Minähän muodoskaan kaikki, jotka minun tieleni asettuvat. Ja taikamatolla, kun pitäisi mennä. Itse pääsee nopeammin. Ja no, jos seikkailla haluat, niin saa nähdä, mitä sieltä galaksin toiselta puolta löytyy. Varmasti kiva seikkailu. Ja henkilö A. No, oikeudentaju ja erityisesti politiikkakinhan tulee ammatin puolesta mukana. Ja sitä sankaritöistä, että onhan tullut muutama henki pelastettua porukalla tosin. Ja ihan, koska se tapahtuu toisessa ulottuvuudessa, normielämän varten minulla on pistooli. Haluatteko nähdä?
löytyy. Sillä on, kuten näette, niin pitkä piippu. Tämä ei ole 6, vaan tämä on 8 laukeava. Se on hyvä tietää. Vastaukset olivat siinä. Eli tässä saimme myös kuvauksen varusteluista. Haluamme siirtyä, haluatteko tarkennusta vai haluatteko siirtää viimeiseen kysymykseen? No, ehkä mä nyt jätän tämän varustelutarkennuksen tähän. Mennään seuraavaan, koska tää on mulle aika sydäntä lähellä kysymys, että mitenkäs sitten toi sänkypolitiikka, mulla olisi toi perhehaaveena kuitenkin, kun pitäisihän se periä sinne saa sitten perillinen. Mutta me Aladinin kanssa tämä suhde kaatui siihen, että se oli ihan nysmä, tietsä. Ei niinku, siis me yritettiin, mutta ei nyt onnistu tämä homma. Sillä on varmaan huono sperma. Auts! Sen perhettä on haaveinen, mutta Alani oli vähän silleen, että no hän nyt mieluummin lähtisi seikkailemaan. Ja välillä voitaisiin ehkä tuolla Makuromanissa käydä, mutta ei se ole niin tärkeää. Vähän niin kuin seikkailemaan. Ja hän oli aivan varmasti mies. Hän oli hyvin omituinen mies. Kuulostaa siltä. Saammeko vastauksia, varmennuksia? Tämä tulee mielenkiintoisesti, nimittäin henkilö A. Mun ei tarvitse vastata tähän. En tiedä, haluatko minä kuulostaa. Se kuuluu kaikkien vastattavaksi. Ouch. No. Kuten olen tässä Siis tiivistettynä voi vaikka niin sanoa vähän, että En. onko se perhehaave nyt ja miten sä lähdet tähän perhejuttuun mukaan? Ei perhe-elämästä kysymys. Kuten on mainittu, en ole ihan sitä, miltä päällepäin näyttää. Eli valitettavasti en pysty tekemään lapsia kanssasi. Mutta sitten on tietysti tämä vaihtoehto, että jos niinku on nainen, niin sitten sitten on myös nyt tämä, että jos siellä olisi niin kuin keino, niin sä aina. Että jos on ok olla mukaan sille niin vallanperijänä, mutta se on ok, että käytettäisiin niin tällaista jotain keinoja. Esimerkiksi Aladin, missä oli aika Draamaa. En koe tätä aihetta mitenkään ajankohtaiseksi. Henkilö B. No, minun ei tarvitse mitenkään sänkyyn asti siirtyä. Sillä pystyisin suorittamaan jälkikasvuihin hommaamisen vaikka tässä, mutta toimijani ajattelin säästää kaiken varalta. Enkä myöskään kovin mielelläni ihmisiin sekaannu, sillä suoritan itse munani sylkemisen, jolloin kasvatan itse oman jälkikasvuni ja jos sinä jotain keinoisää haaveilet, niin minä kyllä huolehdin siitä, että omaan jälkikasvuun pääsee valtaan. Entäs henkilö C? No eihän ikinä kannata valita mitään sellaista tummaihosta. Siis Alaninhan oli varsin huono valinta sinulle, mutta minusta tulee hyvä isä. Se on ainakin erittäin varma itsestään. Mitäs B:n rohkea ehdotus tuntuu? No. Tää on vähän kuitenkin se olisi se sulttaanin suvuveri olisi tärkeä. Eli perinnöllisyys suvussa. Joo. No, tässä vaiheessa olemme käyneet kaikki 5 kysymystä. Onko mitään lisättävää näihin kysymyksiin? Ei kai tässä. Eiköhän me näillä mennään. Musta tää näyttää aika selvältä. Niin, näyttää minustakin kyllä suoraan sanottuna. Mutta pitemmittä puheitta sekoitatteko vastaajat?
tuntevat kuviot ovat nähneet mallia. He ovat sekoittuneet. Hienoa. Saanko pyytää sinua? Hän on niin kaunis. Miksi mä en ollut tällä kierroksella? Niin. Ja tässä näette kilpailijat. Nyt näin ulkonäön perusteella. Kysytäänpäs vaihteeksi, kuka heistä vaikuttaa kaikkein luontaan työttömältä? No, mulle on sanottu, että noihin vihreisiin mihin ei välttämättä katsota. Onko se joku akrapalainen juttu? Musta se on joku semmonen näitten länsimaitten tällainen ufo-juttu. Eli hän saattaa olla ufo. Minä katselin minun papereissa ja näytti siltä, että olitte melko varma siitä, kenet olette valinneet. Haluaisitteko kertoa kukaan? No, siinä kun paperiani täyttelin, niin huomasin, että plussia sinne kertyi tietyn henkilön kohdalle itse asiassa joka kierrokselta. Ja täydet pisteet kyllä tuli siis tää herra C on kyllä se. Okei, jännitys tiivistyy. Saammeko A ja B nousemaan ylös? Teitä ei valitettavasti valittu tällä kierroksella, mutta teillä kummallakin oli lomamatka, jonka olisitte voittaneet. Pystyisimmekö kuulemaan? Miten sinusta tuntuu, kun teripakotus on tänne? Niiden urhan tietoja, että olisi parempi kuulla tässä. Niin olisi. Mä olin aika nöyryttävä. Eli mun paperissa lukee kupikierros Inavan poliisien matkaan selvittämään salaperäisiä TV-murhia. Onkaan kyse samoista murhista, mitä me selvitämme? Eikö ole niitä toisia? Ne on ne toiset murhat. Ne saippua sarjoista. Ei näihin meidän juttuihin ulkopuolisia sotkeakaan. Ei niin, meidän pitää varmaan pyyhkiä teidän muista. Ja sitten on viimeisenä herra yksinään vihreä täällä. Oliko teillä millainen matka? Olisi ollut lomaviikko Amekin planeetalle lohikäärmeaidin avulla kaikin maustein. Se siis oli ufo. Siihen olisi sisältynyt esimerkiksi itse valitsemanne toive lohikäärmeeltä ja lopuksi taianomainen paluu viimeisenä toiveena. Minä voin ottaa tuon matkan. Okei, täällä on tuen polkupyörä. Minä olen ottanut 9. Kuulosti loistavalla. Joten te olette ilmeisesti herra C, joka oli onnekkain tällä kierroksella. Ja teillä on ihan valtava